Miten liität tiedostoja Abitti-kokeeseen? Voimme vaikka aloittaa luomalla uusi koe. Tähän sallin myös kuvakaappauksen liittämisen. Tämän jälkeen on tärkeää tehdä tämä oikeassa järjestyksessä. Eli kun koe on täällä tehty valmiiksi ja siihen ei ole millään ulkopuolisella työkalulla liitetty tiedostoja tai kuvia, niin siirrymme tähän osaan siirrä koe. Ja tallennan kokeen kansioon. Luomani koe on nyt täällä. Tässä minulla on 3 liitetiedostoa. Valitsen ne kaikki. Oikea klikkaan. Ja valitsen pakattu tiedosto. Eli näistä kaikista liitetiedostoista tuli nyt yksi pakattu tiedosto. Muutan tämän pakatun tiedoston nimen. Sen jälkeen raahaan ja pudotan tämän tähän koetiedostoon. Voin vielä tarkastaa, onko se siellä. Nyt näen, että tämä avattu koetiedosto sisältää tämän itse koetiedoston, että tämän pakatun tiedoston. Tämän jälkeen minun pitää palauttaa tämä tiedosto Abitti-sivulle. Ja se tehdään näin. Tuon kokeen ja tässä on tämä päivitetty, uusittu tiedosto. Nyt näen, että liitetiedostoni ovat tässä mukana. Tämän jälkeen lataan tämän kokeen ihan normaalisti.